Morjesta vaan arvoisat katsojat, ja tänään puhutaan vähän Evil Deadistä. Kyllä, nimittäin Evil Dead saa jatkoa. Se on tulossa Suomenkin elokuvateattereihin tänä perjantaina, tai siis tänä perjantaina kun tämän videon julkaisun. Joten nyt oli siis aika katsastaa uudestaan nämä klassikko Evil Dead-elokuvat jälleen kerran, yes. Hikisissä leffanörteissähän me puhuttiin näistä sitten, oliko se pari vuotta sitten, mutta eihän tää aihe kyllä ikinä kyllästy. Ja varsinkin nyt kun katselin nämä kaikki sitten 4K Ultra HD:na, joten tässä videossa kerron teille hieman, että miltä nämä 4K Ultra HD näyttää, ja kerrotaan vähän sitten, vähän valotetaan näiden elokuvien tekoprosessiakin, joten nyt kannattaa sitten katsella video loppuun asti, koska tästä tulee groovy baby! Elikkäs Evil Dead sai ensi iltansa virallisesti USAssa vuonna 1983, aika lailla about 40 vuotta sitten, keväällä se oli kun tätä nauhoittele. Tää on ehkä vähän sekava tilanne, koska tää oikeasti sai ensi iltansa, nimittäin se valmistui jo 81 tai 82, mistä se lasketaan, mutta pyöri sitten festareilla ympäri maailmaa ja niin kuin levitettiin sillain niin kuin alueellisesti. En mä tiedä mistä se 83, mikä mun listassa lukee siellä, mistä mä aina katson noita 82, 83 vuoden niitä ensi-iltoja, niin siellä se lukee, että 83, se saattaa olla New York tai Los Angeles ensi-ilta, mutta ei se ole tärkeää, vaan se on tärkeää, että tämän elokuvan ohjasi Sam Raimi ja sitten hänen tuottajakaverinsa oli Robert Tappert ja sitten tietysti pääosissa nähdään ensimmäistä roolia tekemä Bruce Campbell. Itse asiassa joo, ei tämä varmaan ihan eka ollut, koska nämä tyypit oli tavannut koulussa siellä Michiganissa, missä ne olikaan, niin tavannut koulussa ja niin kuin koko ajan ollut kuvannut kaikkia lyhyt filmejä ja tämmöisiä pikkutuotantoja tällä, mutta tämä oli heidän semmoinen ensimmäinen niin kuin oikea elokuva. Tämä siis ei ollut opiskelijaprojekti, vaan tämä oli ihan niin kuin, siis tosi low budget filmi. Mutta kuitenkin, että niin kun ensimmäistä kertaa sitten oikeita filmiä menivät kuvaan, täyspitkää filmiä. Ja tässähän juonena on luonnollisesti se, että Bruce Campbell kavereineen, siellä tulee, onko se 3 muijaa ja 2 jätkää, niin ne menevät mökille sitten tämmöiseen tosi korpeen, mikä mä en kyllä tai kuka viettäisi aikaansa tässä vitu homehtuneessa mökissä keskellä niin kuin ihan sellaista niin kuin kalsian näköistä, niin kuin syksyisen näköistä, niin kuin Michiganilista mettä, en mä tiedä, mutta sinne he menevät sitten ja totta kai löytyy sieltä kellarista, koska sieltä totta kai siellä pienessä mummon mökissä on helvetin iso semmonen perunakellari, mihin voi eksyä jopa, niin sieltä löytyy semmonen saakelin ääniradio ja sitten kun pistää playlistiin, niin siellä kuuluu semmosia loitsuja, kun semmonen tiedemiesäijä on sitten lukenut niitä siihen radiolle ja nämä loitsut sitten herättävät pahat henget eloon ja sieltähän sitten tulee pahoja henkiä, jotka manaavat yksi toisen jälkeen nämä nuoret sitten valtaansa ja siitä alkaa todellinen verilöyly. Todellinen Bruce Campbell, eli hänen roolihahmonsa Ashley, niin painajainen, joka kestää sitten aina katkeraan loppuun saakka. Tämä on varmaankin yksi tällainen niin kuin, ehkäpä niin kuin elokuvan tekijöiden eniten niin kuin jäljittelemä filmi, jos on haluttu tehdä tämmöistä kauhumeininkiä. Ja se on sinänsä kumma, koska Sam Raimi ja Bruce Campbell ja kaikki porukat, niin ei ne ollut varsinaisesti mitään kauhutyyppejä. Ei niiden tarkoitus ollut tehdä niin kuin mitään ultimate experience in grueling terror, niin kuin tässä kannessa lukee, vai missä se lukee. Niin ei se ollut niiden tarkoitus, mutta he lähtivät tekemään kauhuelokuvaa sen takia, koska kauhuelokuva oli semmoinen, millä oli helppo saada jalan sijaa ja helppo päästä markkinoille, joten se oli luonnollinen valinta sitten. Se mikä tästä tekee niin kun, siis semmoisen uraa uurtavan ja niin kun, ikimuistettavan ilman muuta se tämmöinen nerokas kameran käyttely ja siis se semmoinen niin kun, tunnelman rakentaminen ja tää niin kun, ei kunnioita yhtään mitään niin kun, genren niin kun, semmoisia konventioita eikä mitään. Tässä leikitellään äänitehosteilla, kummallisilla kuvakulmilla, kameraajoilla, ihan kaikella, siis niin kun näkee selvästi, että niin kun Sam Raimilla on ollut heti silmää, heti alusta lähtien, ja nämä muukin tyypit, ne on ollut siinä mukana sillä lailla, että nyt lähdetään tekemään niin kun ihan meidän omaa elokuvaa, ja aloitetaan ihan puhtaalta pöydältä. Anything goes. Ja totta kai siis tää on myös helkkarin verinen elokuva, sekin herätti aikanaan huomioon, jopa niin paljon sitten, että Englannissa, jossa tää oli iso hitti videolla, ja pitäkää sana video siellä teidän takaraivossanne, niin tämähän julistettiin siellä videonästyksi, yksi näistä ensimmäisistä videonästeistä. Tosin tää oli vasta siellä kakkoslevelin videonästellä, ei päässyt siihen ykköslistaan. Tätä ei ikinä vissiin sillä niin kuin
mä en oikein muista miten se menee, mutta se oli niinku prosecuted, tätä ei syytetty niinku varsinaisesti, tätä tutkittiin, mutta ei syytetty sitten, että tämä on ollut niinku rikos ihmiskuntaa. Ja kuuleman mukaan Sam Raimi joutui menee oikein todistaankin johonkin saatana oikeuteen Englannissa, että niinku hänen elokuvansa ei ole niinku suoraan helvetistä tai jotain semmoista. Niinku, vittu, jos mä olisin joutunut menee johonkin oikeuteen, mä olisin, vittu, se on elokuva, satana, tajuaksä satanan tuomari vitun perukkipäinen runkkupersen niinku oikeesti vittu, nää on elokuvia vittu, relax man, relax, mutta ei joutunut syytteeseen siitä ja vittu, tää palautettiin sitten myöhemmin leikattuna versiona englanninkin videohyllylle. Ja tässähän on tää legendaarinen 12 about minuuttia leikattu tää kauhun riivaama. Eli siis tämähän ei varsinaisesti ikinä ollut Suomessa tarkastettu ennen kuin sitten 2000-luvulla kun DVD tuli. Ei kun tuliko se 98 tuli se Future-filmiltä, tuli se teatteri ensiltä, niin silloin se varsinaisesti tarkastettiin ja sai K18. Mutta se, että jos joku sanoo, että tämä on ollut Suomessa kielletty, niin se ei teknisesti ehkä ihan pidä paikkaansa, koska tämä ei varsinaisesti ei ole Suomen elokuvatarkastamo ole ainakaan nähnyt ainakaan sitä leikkaamatonta versiota. Siis tässähän ei ole varsinaisesti mitään, mitä kauheasti voisi kieltää, koska kaikki gore-kohtaukset on siitä poistettu kyllä. Tämä on merkittävä kauhuelokuva. Tämä on merkittävämpi elokuva kun se on hyvä elokuva niin sanotusti, että tässä on selkeästi niin hyvässä kuin pahassa niin kuin näkyy tekijöiden kokemattomuus ja semmonen tosi kotikutoisuus kyllä. Hei, don't get me wrong, mä tykkään kotikutoisista filmeistä ja mä tykkään siitä, että niin kun filmit on kuvattu muuten 16-milliselle filmille, että puhutaan sitä kohta. Kuvattu 16-millisen filmi, kuvattu oikeasti filmille ja on ollut se tekemisen palo siinä, mutta kyllä siinä nämä tehosteet on vähän sellainen, vähän rososen näköisiä ja varsinkin tässä 4K Ultra HD:lla sitten, mistä kattelin, niin varsinkin tässä, no kyllä ne varmaan jo videolla erotti, niin näkee ihan selvästi, missä niin kuin menee maskeerausta rajat ja muutenkin tämä elokuvan toteutus on vähän sitä ja sun tätä, että näkee selvästi, että tämä on kuvattu. Aloitettiin tämä kuvaus niin 70-luvun lopussa ja sitten valmistui siellä 81, eli tätä kuvattiin tosi pitkään. Nämä niin kuvasi viikonloppu toisen jälkeen niin lisää niin inserttejä. Ja siis continuity, eli kuvien jatkuvuus ja kaikki valaistus, kaikki tämmöinen, niin ne ei ihan niin kuin matchaa kuvasta toiseen. Ja valaistus on hoidettu esimerkiksi pääasiassa autojen etuvaloilla ja tämmöisellä. Tässä on kyllä kiistatta tämmöinen kotikutoisuus vahvasti läsnä, mutta ei se mitään. Stephen King kehui tätä hirveästi. Sitten se sai niinku sitä niinku mainetta sillä ja se lopulta pääsi sitten levitykseen. Mutta sitä ennen siis se oli Englannissa ja muualla maailmassa niinku, siis se myytiin videolevitykseen. Eli se oli varmaan niinku niittänyt jo jonkun verran mainetta videolla ennen kuin se sitten sai virallisen ensillan USAssa. Mun pointti on se, että tämä on ollut nimenomaan tämmönen uuden uljaan videoaikakauden airu, että tämä Evil Dead kauhuriiva. Jopa Suomessa se oli hirveän suosittu kasetti, joten tämän elokuvan perintöä ei voi mitenkään kiistää. Mutta näin niin kuin ihan itse elokuvana, niin antaisin tälle elokuvalle kyllä mä tälle 4 tähteä annan. Mä oon nähnyt tämän vaikka kuinka monta kertaa. Tässä oli ensin se oli se Book of the Dead-versio. Sitä ne yritti markkinoida. Sitä ei kukaan ottanut. Mä jostain kopiolta silloin näin sen Book of the Dead. Ja voi saatana, tää on raaka filmi täällä. Oi, näin saa erota filmejä, ei voisi edes saada tehdä tällä. Ja sitä ennen olin nähnyt sen englantilaisen täysin päreiksi leikattu kasetti. Mutta tätä mä en ikinä nähnyt kyllä niin kuin sellainen tuore, tai siis sellainen, että en nähnyt tätä sillain, että olisin vuokrannut mitään tätä kauhun riivaamaa tässä. Nyt Evil Dead kattelin, siis tää oli varmaan vuoden päivät mulla muoveissa hyllyssä tää Sony Pictures Entertainment, ihan CD-onista ostettu suomalainen 4K Ultra HD, joka sitten pitää sisällään Evil Dead Blu-ray ja Evil Dead 4K Ultra HD sitten siinä. Tämähän on siis vähän niin kuin upgrade tästä vanhasta Blu-ray-versiosta. Kuten huomaatte, nämä Blu-ray-versiot näissä kummassakin rasiassa niin on täsmälleen samalla labelillä ja niillä on täsmälleen sama sisältö. Tässä on ihan hyvä dokumentti ja hyviä haastatteluja tässä ekstrana. Mutta nyt siis tosiaan, nämä oli tuttuja ennestään, mutta nyt sitten katsoin tämän 4K Ultra HD, ja tämähän on semmonen filmi, että tämä on kuvattu tosiaan 16 millisellä alun perin, niin kuin sanoin, ja sitten tämä on
niin kuin vedetty sellainen blow-upattu, eli isonnettu sitten 35-milliselle filmille. Ja tämä tarkoittaa sitä, että se ei näytä kyllä kauhean hyvältä sitten enää. Mä en osaa sanoa, onko tätä varten sitten niin kuin menty siihen alkuperäiselle 16-milliselle masterille tällä, mutta voisin sen sanoa, että tämä varmasti näyttää niin hyvältä kuin tämä ikinä voi näyttää. Nimittäin nämä kuvan puutteet on tässä niin kuin ilmiselviä niin kuin tosi useassa kohtauksessa. Paitsi se, että tämä vähän niin kuin valaistus, puvustus, kaikki heittelee välissä. Mutta myös se, että siis tämä on välillä niin kuin kuvattu sillä lailla, että se on niin kuin ihan, fokus on jossain ihan muualla. Tiedätkö? Se on niin kuin tosi pehmeitä välillä kuvat, kun fokus on jossain ihan kummallisessa paikassa, koska yksinkertaisesti ottaen huomioon, että näitä on kiireellä tehty, nopeasti tehty ja laitteella, millä ei ole, et sä pysty sinne niin välttämättä niin hyvin aina säätää, niin siis välillä niin kuva ei ole kauhean skarvi. Mutta silloin kun se on skarvi, siinä on hyvät valaistukset, niin tää on ihan ok näköistä kuvaa. Tän kuvasuhde on 4:3, tässä oli 5.1 Dolby Surround ääni ja sitten tässä oli HDR-kuvan prosessointi, ei siis Dolby Visionia, mutta niin kuin se täytyy sanoa, että välillä se kuva kiiltää ihan kivasti, sillä tuo esiin yksityiskohtia, että siinä mielessä ei mulla tästä ole mitään valittamista. Mä ymmärrän tämän lähdemateriaalin puutteet ja näin, ja tästä ei ole varmasti ikinä enää sen parempaa versiota. Tällä mennään. Evil Dead-klassikko, kyllä sen kaikki on nähnyt, ja nyt sitten kun tulee tää uusi elokuva, niin kannattaa ehkä tämä katsoa sitten uudestaan. Mutta sitten vuonna 1987 pankin räjäytti sitten Evil Dead 2 Dead by Dawn. Oi. Sam Raimihan oli kumppaneineen sitten sitä ennen tehnyt tämmöisen elokuvan kuin Konna-jengi, joka on siis tämmönen screwball-komedia. Mä oon tän kerran kattonut, mä en nyt osaa kauheasti kommentoida tätä. Muistaakseni tää ei ollut mikään kamala hyvä. Tää oli ollut sikamoinen floppi. Ja sitten niin kun Sam Raimi, että ei vittu, pitäis meidän nyt tehdä se Evil Dead 2. No sitä ne ihmiset niin kuin ainakin tulis kattoon tällä. Ja sitten Stephen King, joka oli just kuvaamassa Maximum Overdrive ja Dino De Laurentiuksen piikki, niin ne oli jo syömässä. Ja sitten Stephen King oli sanonut, että Dino De Laurentius, että hei vitsi, että noi jätkät on tekemässä Evil Dead 2, niin sun pitäisi kyllä niin kuin ehkä hyvätä siihen kelkkaan. Ja sitten Dino De Laurentius, bring those guys to my apartment, I will talk and I will give the money. Kulma 20 minuuttia kesti se, että ne sai Dinolta sitten sen 3 miljoonaa, vai mitä se oli, tämän elokuvan budjetti. Tämä ykkösosa, niin se tehtiin $500 miljoonalla sitten. Ja huolimatta siitä, vaikka se on iso hitti videolla ja tällainen, niin ei tarpeeksi hitti se olisi tehnyt näistä tekijöistä rikkaita, vaan nämä rahoittajat, keitä kaikkea yksityisfirmoja oli, niin veti välistä. Mutta tämä oli niinku semmoinen siis niinku kunnon tuotanto sitten, että tätä ei tehty taskurahalla eikä mitään, vaan tätä lähdettiin ihan kunnon porukalla sitten tekemään. Tämä jatkuu suoraan siitä, eli pahat voimat valtaavat Ashleyn mielen sitten ja se jää sinne mökille. Ja siellä tulee mielenkiintoisia, siis niinku tämmöisiä tosi psykedelisiä hulluuskohtauksia kyllä, mikä on ilman muuta Bruce Campbellin show ja ihan ilman muuta elokuvan parasta antia. Se piti sanoa tästä ykkösestä vielä, että niinku mun mielestä tämän elokuvan parasta anti on ihan ilman muuta se viimeinen 20 minuuttia, missä Bruce Campbell pääsee yksin sitten taistelemaan pahuuden voimia vastaan siellä mökillä ja pääsee oikein kunnolla sekoilemaan, niin siis se on ihan mahtava. Mutta tämä elokuva nimenomaan satsaa siihen, ja Bruce Campbell kyllä niin kuin hyvällä syyllä voi epäillä sitten miehen mielenterveyttä kyllä. Ja siis aivan mahtava tämmönen fyysinen komedia, mitä Bruce Campbell tuo pöytään, että hyppää voltteja, tiiäksä. En mä helvetti pystäisi itse tekemään siltä, tarttuisin itteensä takaraivosta ja heittäisin voltilla niin kuin sillä itteni perseelteen maahan. Semmosia juttuja se tekee ja lyö lautasia päähän. Mutta idea on se, että sinne mökille tulee muutakin porukkaa, ja sitten Ashley yrittää varoittaa heitä, että vittu, täällä on pahoja voimia tällä, ja kukaan ei tietenkään usko. Ne tyypit telkee sen kellariin, missä on lisää mummozombeja ja kaikkea tällä, ja Ashley joutuu leikkaamaan moottorisahalla käden irti, verta lentää naamaan, saatana, se on hieno. Ja sitten puukottaa omaa kättä ja puukota lisää verta roiskuu saatana kellariräppänästä niin saatanasti, että siis varmaan satoja litroja. Eli tää on tosi balls to the walls, over the top, siis semmonen niin over the top kauhukomedia kuin vaan voi olla. Mutta ehkä jos tätä sanoisi kauhukomediaksi, niin se ehkä vähän olisi vähän aliarvioiva sano, koska tää on ehkä jopa tämmönen avantgarde-elokuva. Ja siis semmonen edelleen kokeellinen elokuva, mutta tää on kunnon budjetilla, niin tää tuntuu siis paljon eheimmälle. Ja kaikki
kuvat, valaistus ja kaikki ne on mietitty niin helvetin hyvin kyllä tässä elokuvassa. Siis en voi mitään muuta kuin siis suositella oikeasti Evil Dead 2 Dead by Dawn. Tää on huikea kokemus. Tää on kirjaimellisesti kuin vuoristorata sitten tämmönen splatterin, slapstickin ja ahdistavan kauhun ja maskeeraustehosteiden vuoristorata sitten. Tähän teki efektit Mark Shorstrom, eli tyyppi, joka oli 80-luvulla teki tosi paljon leffoihin efektejä. Ja tässä oli ekaa kertaa oli Sam Raimin kanssa yhteistyötä tekemässä niin kuin Greg Nicotero ja ketä nämä muut jätkät, mikä myöhemmin K&B FX Groupin sitten, että ne perusti oman bisneksen siinä, ja nehän teki sitten Army of Darknessin tää sama porukka efektejä, ja lukuisiin muihin, From Dusk Till Dawn, ja vaikka mitä se, ne on varmaan niinku tällä saralla varmasti niinku kuuluisin erikoistehosten lafka, mikä tänäkin päivänä tekee duunia sitten. Mutta siis niin kuin mä oon aina luullut, että tää on ollut R-rated elokuva, että ne on joutunut niin kuin pehmentämään näitä kohtauksia sitä varten, että ne saa R-ratingin USAssa, että ne pääsee niin kuin levittämään sitä kunnolla. Mutta ei olekaan, siis tää on julkaistu unratedina niin kuin tää ykkönenkin. Eli molemmat näistä on ilman ratingia pistetty elokuvateatterille. Ja siis ne teki sen sillä lailla, kun jos te olette miettinyt, kun tässä on tää Rosebud, se filmiyhtiö, mikä tulee se logo siinä, että mikä on vittu on Rosebud, niin siis se oli semmoinen firma, joka luotiin tätä varten, että ne osti Amerikan oikeudet Dino De Laurentikselta, joka ei voinut unratedina julkaista mitään, koska niin kun he olivat MPAAn järjestössä mukana, niin ei sillä lailla voi tehdä, että sä niin unratedina pisteessä sä kuulut siihen järjestöön. Mutta he niin myivät sen oikeudet sitten sille, jotta ne voi pistää sen USAssa sitten 200-300 ruutuun, missä se sitten avautukin sitten ilman ikärajaa. Eli kuka tahansa, jota elokuvateatteri päästää niin kuin ostamaan lipun, niin pääsi sitten katsomaan tätä elokuvaa. Ja sekös hieman nosti kulmakarvoja, ja mä oon aivan varma, että tämä määrä verta, mikä tässä on, vaikkei tämä nyt sillä erityisen raaka elokuva on, mutta se määrä, mitä siinä on, niin, ja mitä sitä roiskuu, niin mä olisin ihan varma, että ne olisi vaatinut tähän leikkauksia. Mutta onneksi ne lähti tekemään sitä tällä lailla, että niin kun ne sai sen R-ratingin, tai siis unratedin, ja tätä ei tarvittu leikkaa. Mutta se mua ihmetyttää, että mikähän vittu siinä on, että siis siinä on selvästi se kohtaus, mikä on poistetuissa kohtauksissa tässä. Se on se kohtaus, missä se Evil Eddie hakataan sitten kirveellä, lyödään ensin se pää halki, ja sitten se on niinku ilman niinku sitä kallon puolikasta tulee tälle. Sitten toi Ashley alkaa hakkaa sitä kirveellä. Niin se on kuvattu se kohtaus, siitä on pätkiä backstageillä, ne tehosteet on tehty. Ja niin kuin ne silminnäkijät sanoo, että se oli siinä se kohtaus oli elokuvassa mukana, mutta sitä ei ole enää mukana. Että varmaan Sam Raimi on vaan päättänyt, että okei, hän ei halua tätä kohtausta. Että olisiko tämä sitten niin kuin bit too much tai jotain semmoista paskaa. Mutta sitä mä en oikeasti osaa selittää, minkä takia se puuttuu se kohtaus. Mä en löytänyt mitään tietoa. Ei olisi ollut mitään syytä ainakaan sensuurin puolesta leikata sitä, koska tämä joka tapauksessa leikattiin unrated. Mutta who knows, jos joku tietää, niin kommentoi ihmeessä sitten. Joo. Ilman muuta 4,5 tähteä. 4,5 tähteä, ehkä jopa 5 tähteä, aivan täydellinen, vaikka kaljotteluillan elokuva kyllä, mutta muutenkin tästä voi kyllä hienosti nauttia, ja mä oon nähnyt tämän monta kertaa videolta, vaikka kuinka monta kertaa, jopa Cinemadromissa oli tää elokuva filmiltä näytös, ja nyt sitten katselin sen tästä Studiokanaalin julkaisulta Hieltä Steelbookilta, tää onkin sangen upea tää kansi tässä, niin kuin kautta linjan, tää on ihan mahtavan näköinen kansi kyllä, täällä on 3 levyä eli tässä on leffa, Das der Teufel, joo, tää on tosiaan Saksan versio, jouduin tilaan, kun tää oli out of printtinä se UK-versio, mutta ihan täsmälleen sama sisältö täällä on ja samat kannet. Sitten on leffa Blu-raylla ja kaikki extras, sitten on vielä extra-levyt on sitten tässä toisella levyllä sitten, että hienosta setistä puhutaan kyllä. Tässä oli uusi 52 minuutin dokumentti, ilmeisesti tätä julkaisua varten tehty, semmonen kuin Bloody Groovy Baby, Tribute to Sam Raimi, 52 minuuttia. Se oli monen elokuvan tekijä haastattelua, mukaan lukien Roger Corman oli siinä haastateltu, ja se oli mikä mun mielestä oli hauskaa, ja epätavallista oli se, että siis se dokumenttikin oli 4K:na. Niin se tosiaan oli tässä levyllä kanssa, tässä leffan kanssa. Sitten oli kaikki samat extrat, mitä tässä on, eli helvetin pitkä dokumentti elokuvan teosta. Sitten näitä backstage-matskuja ja tällä haastattelua. Niin kyllä tästä siis niin kuin
voidaan puhua niin kuin äärettömän hyvästä setistä kyllä niin kuin kaiken kaikkiaan. Todella kattava tietopaketti leffan teosta ja muustakin hauskasta sen ohelle kyllä. Tämähän on kuvattu sitten 35-milliselle filmille tämä filmi, ja tää oli Dolby Vision masteroitu ja ääniraita oli 5.1, ja mun täytyy sanoa siis, mä en varsinaisesti odottanut kauhean terävää kuvaa eikä mitään, siis varsinkin tämän ykkösen jälkeen, kun olin nähnyt. Ja ottaen huomioon, että tää on vähän tämmönen vanhempi filmi, mutta siis mä yllätyin tosi positiivisesti. Tää oli helvetin upealla kuvanlaadulla, siis niinku oikein oikein niinku siis kaikki värit, kaikki pimeys, kaikki kirkkaat mustat kohdat, kaikki toistuu kyllä aivan täydellisesti. Ja siis kuva on ihan jatkuvasti skarppi, helvetisti yksityiskohtaa kyllä on, kaikissa naaman piirteissä, kaikki, ja tässä tapauksessa efektikin on vähän paremmat, niin ei näe ehkä ihan niin selvästi efektien rajoja, paitsi sitten tietysti legendaarisessa kohtauksessa, missä se mummo liitelee siellä yläilmoissa, ja sillä on selvästi se puku revinnyt sitten pallien kohdalta, tai haarojen kohdalta, mutta kuka nyt näitä tämmöisiä pieniä laskee, mutta siis pointti on se, siis aivan törkeen hyvä kuvanlaatu, siis ilman muuta ekstrat kaikki, suosittelen tätä kyllä. Viimeisempänä tässä on, ja kyllä ehkä näin valitettavasti voi sanota vähäisempänä, ainakin omasta mielestäni, Army of Darkness julkaisi, toi Shout Factory julkaisi sitten viime syksyllä tämän 4 disketin Special Featurein 4K Ultra HD, ja tämähän tuli ensi iltaan sitten Suomessakin 12.5.93 tuli elokuvateattereihin. Valitettavasti en oikeasti muista, että olisinko mä nähnyt tätä elokuvassa. Todennäköisesti en ole nähnyt tätä elokuvateattereissa, mutta sen elävästi muistan, että mulla oli se Pimeyden armeija VHS. Jälleen kerran se jatkuu suoraan siitä, mihin kakkososa jäi, eli tällä kertaa Bruce Campbell on joutunut pahuuden aikapyörteeseen, niin sitten se siirtyy ajassa taaksepäin keskiajalle, ja siellähän sitten on näitä deadideja. Joo, nämä deadidet on sitten tähän aikaan keskiajalla todellinen vitsaus, ja tää kyläläiset, paitsi ne taistelee toiset kaupungit taistelee toisia vastaan, mutta he joutuvat myös näitä deadideja vastaan taistelemaan sitten. Ja Ashley tulevaisuudesta kun on sitten, niin on hyvin koppaava tällä ja käyttää moderneja aseita sitten niin kuin saadakseen tämän keskiaikaisen porukan huomioon sitten itseensä. Ja sitten se Ashley lähtee tehtävälle, että sen pitää saada tämä Necronomicon haltuun ja lausua loitsu, ja sitä käyttäen sitten hänet voidaan ehkä palauttaa sitten moderneihin aikoihin. No Ashley tekee työstä käskettyä ja sitten lausuu loitsun päin helvettiä, aiheuttaen näin sitten kuolleiden armeijan, pimeyden armeijan haudasta nousun sitten, ja sittenhän siellä tulee semmoinen isot rähinät siellä lopussa sitten siellä linnan tykönä, missä luurangot ja ritarit taistelevat. Mä en tiedä, siis mä en vaan tiedä, siis tää on mun mielestä liian iso tonaalinen shifti tässä, että siis nyt niin kuin helvetin hyvästä kauhuleffasta muutittiin sitten tää tyyli niin kuin tämmöisen vähän kuin kevytmieliseen seikkailufantasia elokuvaa, jossa sitten on niin kuin paljon tämmöistä slapstick-huumoriakin sitten, ja ei vittu, kun mä en niinku tiedä, että niinku, mitä ne on oikein miettinyt, mitä Sam Raimi on miettinyt siinä, että niinku, miksi ne on pitänyt lisätä tämmöisiä niinku, sarjakuvamaisia ääniefektejä, piirretty ääniefektejä, ja siis semmoisia ja sitten niinku, miksi ne on semmoinen kohtaus, siis mä voisin jätää sitä, kun siinä on ne vittu skeletorit, ne vääntelee Bruce Campbellin naamaa, ja sitten se yksi kohtaus, niin kun, missä Bruce Campbellin niin kun naama venyy tällaisen, heiluttaa päätä ja sitten muuttuu niin kun eri muotoiksi. Niin kun, vittu, ei tommosia, vittu, ei oikeesti. No olisi pitänyt leikata pois siitä. Niin, mä tykkäisin tästä elokuvasta paljon enemmän. Niin kun, ihan oikein, kaikki tommonen niin kun, tiedätkö, cartoon-homma ja siis tämmönen Tex Avery, tämmönen, kaikki tommonen pois. Niin oikeesti, vittu, ei vittu oikeesti, niin vittu. Okei, se on Sam Raimin tyyli. Se on Sam Raimin tyyli ja se on halunnut tehdä tämmöiseen. Ja selkeästi ottaa vähän niin kuin pesäeroa sitten tämmöiseen kovaan kauhuun. Halunnut keventää, tehdä sitä enemmän
hullumman, hölmömmän ja niin kuin naurettavamman. Kyllähän tässä on selvästi semmoista vähän niin kuin touchia siihen, mutta silti tää pysyy kasassa tää kakkososa. Tää on silti tosi solid kauhuelokuva kyllä. Ei sitä, en sitä kiistä, etteikö tässä olisi hyviä kohtauksia. Se on se pit fight on hyvä kohtaus. Sitten siinä on se kohtaus, missä toi Ashley menee sinne tuulimyllylle. Okei, sitä ei nyt ihan kauheasti allekirjoita sitä, että onko se kokonaisuudessaan hyvä, mutta siinä on kekseliäitä erikoistehosteita. Ja mä tykkään todella paljon näistä stop motion efekteistä, mitkä kunnioittaa Ray Harryhausen muistoa, että se on ihan mahtavia tää luurankoarmeija. Ja täytyy sanoa, että tää oli 92 vuoden elokuva, niin tää oli viimeisiä tämmöisiä niinku praktikaalien efektien riemuvoitto elokuva, varsinkin stop motionissa, että siis tämän jälkeen sitten stop motioni muuttukin sitten Jurassic Parkin myötä sitten muuttukin sitten CGI-hommia ja näin. En mä tiedä, mun mielestä CGI se on, no totta kai se on teknisesti parempaa, mutta kyllä näissä stop motion efekteissä niissä on vaan oma hohtonsa. Ja kaikissa näissä QNB näissä fyysisissä efekteissä niissä on oma hohtonsa. Ja siis siinä on vaan joku oma miellyttävyytensä siinä, kun tietää, että nämä on oikeasti kuvattu kameralla. Vittu, mä vaan tykkään sitä. Mä oon sen verran old school äijä. Annetaan 3 tähteä. Tämä on kuitenkin visuaalisesti hieno ja hyvin tehty elokuva, niin 3 tähteä kyllä tällä. Mutta sitten mä kattelin sen tästä Theatrical Cut 4K Ultra HD, sitten on Theatrical Cut on Blu-raylla ja sitten on Director's Cut Blu-rayna ja sitten on Disc 4 on toi International Cut ja Television Cut Blu-rayna. Eli tässä on 4 eri versiota tästä elokuvasta. Tämä kertoo jotain, että kuinka niin kuin sekava projekti tämä on ollut tehdä. Niin kuin, tämä on muuttunut vaikka kuinka monta kertaa. Ja nyt sitten joku varmaan kiinnitti sen jo huomioon, että tässä on ainoa, tämä on vitun iso miinus, tässä on ainoa niin kuin 4K Ultra HD on se Theatrical Cut, eli 81 minuutin versio, se on niistä kaikista lyhyin, ja mikä pahinta, se leikkaa yhden väkivaltaisen kohtauksen pois tästä elokuvasta, ihan oikeasti. Se kohtaus, missä Ashley menee siinä pitfightissa alussa, lyö moottorisaalasta yhtä muijaa satana, kun se tulee sitä hyppää, niin pää lentää, niin se on leikattu pois se, kun ämpärillinen verta lentää seinään. Siis kuvitelkaa sitä, saatana, helvetti. Tämä elokuva sai NC-17 ikärajaluokituksen MPAlta. Sam Raimi ja kumppanit olivat tahalteen pehmentänyt tätä elokuvaa. Heidän tähtäimessään oli saada PG-13 ikäraja. Sen takia, että tämä on tosi kesy. Mutta kun MPAlle lähetettiin, niin joo, ei vittu, ja tämä on meidän NC-17. Sitten kun mitä vittua me tästä leikataan? No se on, kato, tämä on kumulaatioefekti, että se on kumuloitu, tässä on niin paljon kaikkea raakaa ja väkivaltaista, että pitää jotain leikata pois. No se on ilmeisesti ainoa kohtaus, mitä ne poisti, ja sitten, että okei, joo, menee RL. Mutta niin kuin nämä epäilit, että siis se oli MPA:n kosto Sam Raimille, koska se oli edellisellä Evil Dead-elokuvilla kiertänyt heidän valtaansa sitten, kun oli unrated, ja nyt ne halusi oikeasti ikärajan tälle, niin vittu NC-17, uskomaton setti kyllä. Mutta siis tää on tosi leimi elokuva, siis sellainen väkivallan suhteen, että se on se ehkä niin kuin verisin kohtaus, missä lentää se veri sinne seinään. Mutta se on leikattu tästä 4K Ultra HD:sta pois. Siis mä en ollut ikinä nähnyt mitään muuta kuin tämän International Cut, eli tämän. Ja sitten sen kummallisen VHS-version, mistä mä kohta sanon jotain. Niin siis se, että siis siinä on paljon enemmän slapstickia siinä Director's Cutissa, mitä mä katson. Siinä, missä Bruce Campbell on siellä tuulimyllyllä, niin siis se semmoinen joku puuroämpäri putoo sen päähän ja sitten se alkaa sekoilemaan. Niin mä otan, ei vittu, ei. Tää kohtaus, jos mitä, niin se ei kaipaisi kyllä pidennystä. Samoin muuten mä ihmettelin tässä, kun se on teatrikutin, kun mä kattelin tästä tämän tosiaan 4K, niin että siinä oli se semmoinen, missä se niin kuin astuu niiden pikku Ashleyten päälle ja laulaa London Bridge is falling down. Sitten mä otan, vittu, en mä muista tommoista kohtausta. Sitä ei ole tässä, jostain syystä sitä ei ole tässä International Cutissa, vaikka tää on 8 minuuttia pidempi vai mitä se on. Niin, en mä tiedä. Ja sitten niin kuin sekin mä ihmettelin, että mitä vittua siis aivan varmasti siinä VHS-versiossa, siinä on se erilainen loppu, missä se herää sieltä 100 vuoden päästä siellä Lontoossa. Ja kaikissa muissa näistä versioissa on, paitsi Director's Cutissa, on se supermarket-loppu. Ja mä aina ihmettelin kilon, että mikä vitu supermarket-loppu, en mä ole sellaista nähnyt. Mutta näin mä oon ymmärtänyt, että suomalaisen elokuvateatteriprintissä ilmeisesti oli tämä supermarket-loppu. Kun joku sanoo, että joo, se menee supermarket, mitä vittu
Tuosta sä niinku puhut, menee supermarketti. Se menee nukkuu liian monta 100 vuotta ja that's it, sä oot nähnyt jonkun väärän film. Mutta tässä on myös, kuten muissa lajitovereissaan, tässä on helvetisti extra, helvetisti iso pitkä dokumentti, haastatteluja paljon, 4 eri versio elokuvasta. Tosin se TV-versio, se oli ihan sikapaskalla kuvalla. Joo. Siinä riittää kyllä tutkittavaa näissä kaikissa eri versioissa, mutta toi kyllä harmittaa, että tämä Director's Cut ei ole tehty tänne 4K Ultrahodassa. Tulee vähän mieleen sama kuin Shout Factory julkaisi sen ton Tobe Hooperin Life Force, niin siinäkin tuli vaan niin kuin 4K:na, niin tuli vaan se Theatrical Cut. Ja siis sen elokuvan kohdalla niin se on aika helvetin iso puute, koska siinä on 12 minuuttia tai jotain leikattu pelkkää niitä alastomia juttuja, niin että niin kuin, come on, että mikä järki sitä on päivittää sitten, että mä pidän kyllä Life Forcen vielä Blu-rayna sitten kyllä joo. Mutta jos tästä vielä jatketaan Army of Darknessista, niin tää floppasi aika pahasti, eli 11 miljoonaa budjettia, 11 miljoonaa about box office, eli hädin tuskin omilleen pääsi ja kaikki mainostukset näin, niin kyllä se tappio teki. Mutta tietysti vuosien varrella se on sitten kerännyt kulttimainetta sitten joo. En tiedä sitten, jos tämä olisi ollut hirveä menestys, olisiko Sam Raimi jatkanut sitten sitä tulevaisuuden Ashley-juttua tai mitä olisi tapahtunut, en tiedä. Mutta sen mä tiedän, että oi, kohta tulee uusi Evil Dead-elokuva elokuvateattereihin, joten tämä näistä Evil Deadistä. Kiitos, että jaksoit todellakin katsoa. Ja kerrohan mulle, aiotko mennä katsomaan uutta Evil Deadia? Ai. Mutta nyt minä lopetan tästä ja mennään sitten katsomaan tästä tämä seuraava video sitten. Kiitoksia todella paljon ja palataan seuraavien videojen merkeissä sitten. Moro! Groovies, baby! Ei vitsi lyödä, koska se